Tervetuloa Pelit Athleticin ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy kotijoukkue pelittöjen 4-3 voittoon. Otetaan kommentit pelistä joukkueen valmentajilta. Ensinnäkin Jorkko Klaad. Taas sama laulu niin kuin eilen ja edellispeleistä. Jäädään aina tuohon taka-ajajaksi. Tulee hirveitä virheitä. Oltiin vaarallisempia kiekon kanssa itselle kuin vastustajalle. Ja 4-0 vaikea lähteä nousee. Tosi siellä oli kun 4 tolppaa, 4 ylärimaa. Olisi voinut kääntyä maaliksikin, mutta ei mennyt. Mutta kaveri puolustaa keskustaa hyvin. Me ei päästä sota-alueelle. Ei toimiteta kiekkoa sinne. Ei mennä tarpeeksi ahneesti sinne tekemään maalia. Me saatiin pelistä kyllä 2 erää ihan ok, mutta ok ei täällä riitä. Ainoa, mikä tässä sarjassa merkkaa, niin on pisteet. Ja liian helppoihin virheisiin menee meidän peli kyllä. Että se on niin kuin yksi juttu, mitä pitää pystyä parantaa. Ei mulla onneksi olkoon pelitoille. Sitten pelitoin Petri Karjalainen. Kiitoksia. No, mielenkiintoinen peli, että ensimmäinen erä varmaan, en usko, että oikein kumpikaan joukko oli vielä sillä peli sisällä siinä. Toinen erä varsinkin loppua kohti, niin leki paino ja kyllä meillä oli sillä hankaluuksia päästä kiekon kanssa oikeastaan niin millään lailla organisoituihin hyökkäyksiin. Siinä vielä alkuerästä Koponen tippui ja meillä on nyt 4 sentteriä lasaretin puolella, että se antoi vielä oma haasteensa tuohon peluttamiseen. Kolmanteen erään kerättiin erittäin hyvin mun mielestä. Mä oon erittäin tyytyväinen meidän kolmanteen erään, vaikkakin hävittiin se erä, mutta tuommoinen tilanne 4-0 johdosta, vastustaja tulee 4-2, selvästi heillä momentumi, niin pystyttiin pelaamaan järkevästi, luomaan paikkoja. Totta kai tuo lopun trilleri sitten tuohon loppuun, mutta näinhän nämä pelit on yleensä tapana mennä, että saa jännitellä loppuun asti. Ja 2 peliä, 5 pistettä, erittäin tyytyväisiä ja kohti ensi viikon 1 pelin viikko. Selvä, kiitos.